Tervetuloa Mönkijä Varikon uusimman videon pariin. Oletteko tekin kyllästynyt siihen Lebisen länkytykseen? Tällaisia killuttimia tuolta. Ja mä ajattelin, että meikäläisen osaamisaluetta on tosi huonosti lumiketjut. Niin joo. Ja tiedän, että monen muunkin osaamista se on tosi huonosti. Keskusteltaisiin tänään vähän lumiketjuista yhdessä ja kertoisit vähän yleisesti lumiketjujen hankkimisesta ja miksi niitä hankitaan ja millaiset ne on ja millaiset pitäisi olla ja tämmöistä. Joo, niin ehdottomasti. Mä oon parannut tässä kiperiä kysymyksiä tonne mun aivoille takasopukoihin, mitä mä rupean sun kyselemään. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että kun puhutaan lumiketjuista, niin onko niitä monta erilaista mallia? No ei nyt älyttömän monta. Tänä päivänä käytännössä myynnissä on nämä B-piikillä olevat ketjut. Ja eli siinä on tässä on tämmöinen niin V-muotoinen sakara, mikä on tarkoitus saada se pito siitä. Joo, tämän ketjun pintaan hitsattu tämmöinen V-muotoinen sakara, niin se puree hyvin jäähän ja vaikka ihan maastoonkin, niin kuin kesäaikaankin periaatteessa voi käyttää ketjuja, mutta toki ei ehkä kannata jossakin metsässä ajella kauheasti, se tuhoaa juurakot ja näin poispäin. Mutta jos jossain mökillä sulla on mönkiä vaikka ja siinä talvella tarvit ketjuja ja sulla on tosi vähäistä jotain polttopuuajoa mökillä kesällä, niin sun ei välttämättä tarvitse ottaa niitä ketjuja pois kesällä. Ei tarvitse ottaa, jos vaan kestää sen itse sen niiden tuon, mutta jälkeenhän ne jättää niin kuin vähän pihaa ja näin poispäin, mutta ei ne siinä varsinaisesti mitään haittaa. Jotkut käyttää ympäri vuoden ketjuja. Okei. Voitko ketjut laittaa niin kuin kaikenlaisiin mönkien renkaisiin? Vai tarvitsetko se niin kuin jonkun muotoisen nappulan tai kokoisen nappulan? Joo, siis voi laittaa ihan kaikenlaisiin. Ei ainakaan niin kuin nyt tule mieleen mitään sellaista. Mites tuommoinen, jos sulla on Striderin katurengas kesällä, niin voit sen ketjuttaa? Voi ketjuttaa. Eli se pysyy se ketju siinä, että se ei pyöri siinä. Kyllä se pysyy. Joo. Ja varsinkin jos sen asentaa niin, että kun rupeaa asentamaan, niin ottaa ilmat pois, se rengas menee pienemmäksi, pistää ketjut niin kireille kuin saa, ja sen jälkeen lykkää renkaan sen lisää ilmaa, niin se puristuu kyllä niin kovaa siihen kiinni, että se ei liiku varmasti mihinkään. Okei, tuo on hyvä tieto. Mites ketjujen, saako ketjulla ajaa tiellä tai onko se miten säännöstelty? Käsittääkseni ei saa ajaa. Tästäkin on vähän hankala tämä traktorihomma, kun tämä on niin uusi, niin liikkuu tosi paljon kaikenlaista huhua ja muuta, mutta viimeisin, minkä mä oon kuullut, niin näillä työkoneilla ei saisi ajaa ketjuilla, eli ei saisi lisätä siihen renkaaseen tavallaan mitään. Joo, no miten sitten, jos sä nyt ajat siellä, niin toimiiko tämmöinen ketju talvella asfalttia vasten, muuttuuko se liukkaaksi kovalla pinnalla? Siis asfalttia vasten se on tietysti liukkaampi kuin rengas, mutta kyllä sillä nyt niin kuin voi ajaa. Tietty se jättää varmasti niin kuin sellaiset ainakin tavallaan naarmut asfalttiin, että näkee mistä on ketjuilla ajanut. En mä usko, että se hajottaa, mutta ei ehkä sellaisen niin kuin katuajoon ole tarkoitettu. No miten sitten ketjuja on eri kokoisia, niin ne on varmaan niin kuin renkaan koon mukaan, tuumakoon mukaan ne ketjukoot. Joo, ja niitä ei ihan joka koko ole, eli se vähän heittelee, että se on niin kuin tavallaan sinne päin se ketjun rengaskoko, ja sitten se vaan kiristetään siihen. Joo. Eli vähän niin kuin sisärenkaatkin, että niitä on sinne päin, ja sitten katsotaan mikä se on se, joka menee, niin kun itsellä on lähimpänä sitä, niin. Joo, no miten sitten ketjut, niin hankitaanko ne taakse, eteen vai joka paikkaan, vai onko sillä väliä? On väliä, eli ihan ensimmäisenä ketjut kannattaa hankkia taakse. Toki voi ostaa suoraan kaikkiin neljään pyörään. Takana se auttaa, takaatahan tulee mönkiässä, niin varmaan 80 tai jopa 90% siitä voimasta. Niin tietysti taakse ne ketjut ensin, mutta sitten jos tulee ongelmia, että ei pysty ohjata, että vaikka sä käännät, niin se puskee vaan silti eteenpäin, eikä lähde kääntymään sinne, minne sä nyt oot kääntämässä, niin sitten ketjut eturenkaisiin tai vaihtoehtoisesti
siinä kelpaa vähän semmoinen kevyempikin ratkaisu, niin kuin vaikka nastat. Mm. Et siinä riittää semmoinen pienempikin pito. Tuommoinen tilanne voi tulla esiin, jos sä vaikka vedät painavaa kärriä, niin sitten se perä kevenee siitä. Ja... Joo, ja tulee itse asiassa puskulevyn kanssakin, kun auraa, niin se helposti rupeaa nostaa sitä keulaa. Niin kun painatetaan levyä maata vastaan. Niin, ei tarvitse niin kun varsinaisesti painattaa, vaan kun sä lasket, niin se puskulevy tietysti niin kun vastustaa ja mönkiä työntää sitä, jolloin siihen tulee sellainen niin kun, tavallaan tämmöinen linkkuefekti, että se alkaa nousemaan se etupää ylöspäin ja takapää painuu alaspäin. Ja sitten jotkut auraajat tietääkin, että saattaa humahtaa se aura sitten sinne mönkijän alle, kääntyy niin kuin oikein kunnolla linkkuun. Joo, eli käytännössä niin kuin, tuleeko sulla mieleen jotain muuta huomiota vaan ketjujen käytöstä näyttelijässä? Tässä nyt on käyty ne koot läpi ja millaisia ketjutyönä, missä niitä käytetään ja valinta on helppoa, kun tiedät sun rengaskoon, niin katsotaan se oikein kokoinen ketju. Just näin. Eli nyt onko nyt tehty tarpeeksi pullaksi ja makkaraksi tämä asia? Todennäköisesti on. Jos ei ole, niin kysy meitä kysymyksiä, niin saat tarkentavia vastauksia. Ja muutenkin se, että kun moni asia on meille itsestäänselvyys, mutta tiedetään, että nämä ei ole itsestäänselvyyksiä niille, ketkä näitä ostaa, niin jos tulee kyssäreitä, niin heitelkää niitä. Käyväks me katsoa vielä tuossa, meillä on yhdessä Seffissä noin ketjut paikallaan ja itse asiassa ketjun kiristinkin, niin käyväks me katsoa vielä, niin saat vielä vähän esitellä niitä. Yes. No niin, eli tässä meillä on asennettu ketjut CF-Moton 520 takarenkaaseen, tästä näkee hyvin, että millä lailla se ketju siinä niin kuin kuuluu olla. Ja se istuu täältä päältä tiukasti. Ja oikeastaan nyt kun tässä on tämä kiristyssysteemi, niin tämä on niin kuin joka puolelta aika tiukka. Ja se sen idea onkin. Eli aina kun laitetaan ketjut, niin se jää vähän löysälle. Siellä on pikkasen sellaista välystä ja sitä se ei niin kuin ihan tiukka saa ollakaan, koska muuten se helposti rasittuu se ketju niin paljon, että se menee poikki. Mutta tämän ketjun kiristimen kanssa niin nämä antaa tietysti nämä jouset periksi, niin se voi olla tosi tiukka, jolloin täältä sitten saadaan sitä apua siihen liialliseen rasitukseen. Ja. Mä voisin oikeastaan tuosta nypätä ton kiristimen irti ja näyttää, että miltä se näyttää sit se ketju, kun siinä ei ole tätä. Eli silloin sinne tulee tällaista löysää. Vähän joka puolelle. Ja kun toi kiristin on paikallaan, niin sit sitä löysää ei ole täällä kummallakaan puolella. Ja se ketju pysyy tiukasti tuon renkaassa kiinni, se ei ota mihinkään jarruputkiin tai tukivarsiin tai muuallekaan. Eli tää on niin kuin halpa tuote ja erittäin kätevä, eikä tarvii saada niitä ketjuja niin tiukkaa. Se helpottaa vähän sitä asennusta. Linkit ketjuihin ja tähän ketjun kiristimeen on tuossa videon alla. Ja ei muuta kuin kovaa ajoa ja moro!